30 senttiä tuommoisen, kun noihin sai. Mä oon niin tiukassa nämä näitä minä en rupea ottamaan. Ja 30 senttiä. Ja tähän parikymmentä. Kyllä tässä tulisi tuosta vähän sen noin verran. Tuon verran tulisi. Sitten tähän tasalle. Ideoita on tullut, mutta mulla ei tuo idea. Miten kokeilet on mua idea, kun päin persettä tietysti. Tämä on 50, eli jos sitä otetaan 30, niin siitä jää vielä 30. Riittää ainakin. 50, eli siitä jää 30, otetaan jää 27. No se riittää. Tässä voisi nyt leikata siitä pois. Mä painan helvetisti. Hardoksilevy. Se pitäis vaan siitä turrata leikata. Kokeilin minä noita rälläkän toiminta, niin niitä leikkasin. Mikä siinä nyt on tökäyttä? Mä 30 jättäisin, mikä helvetti sen mitään. Kompuin nähtävä se leikattu tuolla. Tuo aika on leikattu, tuossa ei ottanut sitä. Niin tästä tuli se. No siinä on aika lähelle 3, onkin 30. Eli siinä. Kolmekymmentä. Siinäpä se. Siitä voin sanoa saikoukki leikko. Mitä sitä nyt tehdään tästä? Siitä voin sanoa saikoukki. Kokeillahan nyt tällä, mitenkä se mä nyt rälläkällä tämmö. Mitenkä se mä. Kurpake on siinä. Oh.
sieltä paskaa. Thank you.
läpi menemään, niin ryppäin. Perkele tohon laikkaan, niin kestää. Minä otin laikkoja, että sitä saa 10 vaihtoa, mutta hän tulla yhdellä laikalla tai tämmönen paska läpi. Juuri kulunut yhtä. Perkele. On jo läpi tätä myötä, on jo läpi. Sarkanukkuperkeli.
perkele. No elää nyt! Särkänutu hihaa meinas pallo. Nyt se on kahdessa osassa. Mietin, pitääkään sillä tavalla, että tuon kauhan kiänttää tuohon. Ja sillä painattaa tuo alemman puolen. Ja siihen rupeaa sitten hitsoamaan. Eli kauhalla painattaa sen. Ja pieltä päin laittaa sitten sillä tavalla sen suopi. Se on niin raskas tuo, että sitä ei muuten. Näin se, että meillä puristimella tähän ja tässä hitsos. Ei se kyllä onnista. Ei sitä saa, ei ole niin, en ole puristimet eikä sitä jaksa nostottua. Näin. Ja yhdellä laikalla. Sentin olisiko laikka kuluu. Yllättävän hyvin meni, kaiken kaikkiaan. Tekevä syömässä ja sitten kahtaan tuon jäähtyä. Tästä reunasta tullut se huullevy tavallaan tästä. Ja sen pannoo tuon kauhan alle. Ja siihen sitten hitsoo pielle tuon, eli se tullut tavallaan V-kulumaan se. Tähän tullut tuo nuihin. Niin se on melkein tehtävä, että se on tuota. Muuten sitä ei kyllä suo. Kehto, kun ei ole ne hakemiehiä, enää minä olisin RH-ajana tuohon, mutta se on vähän tiellä, jos ne hakemiehet tulevat. Nyt se on leikattu. Ja silloin siihen saa sitten sen V-kuluma. Katsotaan, pitäisikö siihen sitten toppariin joku näille hampaille lyhyt semmonen tuon. Se ei niin pääsisi sitä sivuille. Sitten tähän pialle sitten vanttiruuvilla vettää sen semmoisen systeemin. Vanttiruuvilla ja ketjulla saa viettyväkin, mutta katsotaan. Painavat ne on nuo painavolevy. Hyvin kyllä mäin tuolla. Minä varaisin noita, jotta nyt niitä mennään kymmeniä. Tähän on mennyt yhdellä läpi. Hoho. Tätä syö. Lisäalainen. RH. Ainakin tukeva tullut tuosta
ei luulisi heiluvan. Sen ei sitä huullevyyksi minä panen, minä hitson sen sillä tavalla, sitä et voi kuin muutama sentti tuolla tavalla tulla. Ja tuo tulloo sitten heti siihen hitsotaan kiinni. Niin silloin oivapatteessa sen pitäisi ehkä kestää. Taikka mä en tiedä sitten. Katsotaan.